tänä viikonloppuna ekaksi Himos ja Ellivuori ja sitten on sunnuntaina Hämeenlinnan verkkokäs kanssa. Niin. Heippa. Mennään sitten jotakin palaa, niin voittakaa yhtään. Mitkä fiilikset Tomppa tässä ennen keikkaa? Ihan hyvät kuulet. Pitäisikö lähteä majapaikkaan? Kyllä. Saunaa. Unohtu ne lakanat. It's crazy. It's party. Party time. How many minutes? Eiköhän mennä taas. Mennään. Meni on ding syndrome. Otat sun maha. Biisi. Sitten mä olin vähän pihaa siinä. Mä katsoin. Mä vaan nauran. Mua ei Discordissa naurata, kun ei vittu. Oli luokeikka. Niin otetaan Leena tohon rekeen kyytiin. Kyllä sä... Promokuvauksessa. Niin menee nyt. Vai mitä Jonttu? Kohta lähdetään. Mihin? Keikalle. Ai jaa, tänään. Kello jotain 5. Joo, tänään. Tunnin päästä. Tuu sä kanssa. Kyllä. No sähän käytännössä oot jo. Onko sun astot? On kyllä ihan uuden. Oikeesti? On mikä joo. Showtime. Hei, kiitos paljon ruuista. Kiitos. Ja siitä vielä. Kiitos. Noniin. Kiitos. No niin, moikka Nipa ja kiitos teille bändiläisille, että olette mahtavia, jotka jatkatte tulevaisuuteen. Joo. Me. Sinne vaan eri... Tää voi olla kesällä ihan hieno mesta. Vedetäänkö joku biisi? Joo, me voitaas ottaa, Nipa voisi jotain vähän ennen kuin aloitatte, niin sanoa siihen mikkiin. Mä katson, että se on aivan terveen kuuloinen. Mä kuulen aika hiljaa sun. Jumalauta, se on hyvä soundi. Tämä on tyhjä. Lisää karamellia. Ei tule psykologinen lisä tonne korvaan. Näkö, että siinä on virtakytkimessä valo, niin se on. Marshallista siis. Monta? Joo. Vitonen. Noniin. Nähdään Jonttu. Joo, mustassa mekossa. Mustassa mekossa. Niin.
Tänään Hyvinkää vauhti kiihtyy. Mikä Kuopiossa on keli. Saa nähdä, mutta se voi olla, että siellä on kesä. Ei oikein alkanut tää reissu nyt mukavasti. Seistään täällä. Missä tää nyt oli? No apua, mä unohdin jo. Heinola ja Mikkelin välillä odotetaan vuokra-autoa ja hinausta. Että silleen. Täällä on toppatakit päällä, toivottavasti ei jäädytä tänne. Toppatakkinen tyttö. Onneksi vielä naurattaa se. Oh my god. Mitä tossa tapahtuu? Jotkut pimeät voimat on. No todellakin. Ja vielä paljon väärinpäin. Totta. Oh my god. Siis oikeesti. Nyt pausi kello. Ja nyt kyllä pysähty samaa. Eikö se nyt 15:03? Oh. Alkaa tässä pikkuhiljaa hymyhyytymään samaa tahtia kuin toi jääkerros kasvaa tuossa ikkunassa. Joo, voihan sitä näinkin lauantai-päivän viettää. No niin, siinä se nyt on. Tällainen reissu. Vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Oh, vauhti ei kyllä hirveästi tuossa viimeinen 2 tunnin aikana ollut. Mut hei, me jatketaan tästä matkaa. Ja avaimet on sulla, eikö niin? Joo. Yes. Ja ei muuta kuin turvallinen. Joo, kiitos. Kiitos, yritetään jo. Kiitos paljon. No niin. No niin. Liikkeellä ollaan. Rock and roll. Piti vaihtaa auto välillä, kun kävi tylsyttää toi Verso. Yeah, we made it! Kuopio, here we are. Soittakaa sinne. Missä? Eikö Saska. meidän pitää mennä pakkaan noin. Voi hemmetti. Sorry. Mikä biisi siis? Mikä biisi siis? Siis Bruce Springsteen. Mm? Suffer than the rest. Se on kyllä kova. Se on kyllä tosi hyvä biisi. Tääkin on hyvä biisi. Get it on. Tää on se Pepsikin mun. No niin, sillä on. No mä tiedän. Silloin on useitakin. Älä löijänä voi hurri. Jotenkin tää voisi. Kyllä se taisi olla se. Pitäisikö jäädä tuohon muutamasta? Niin, olis kiva, pitäisikö mennä uudestaan? Mennäänkö tähän toiselle puolelle Niin, nyt tässä tällä olisi kertaa? Niin. Tässä on niin kivat nämä maisematkin. Niin on. Onko ollut kiva viikko?